1,2 sekuntia on nyt kärkikaksikon välinen ero, eli Michael Schumacher, Ralf Schumacher. Räikkönen roikkuu 0,8 sekuntia Montoyasta ja siinä näkyy korutonta kertomaa. Rubens Barrichello nousee autostaan ulos ja kauden neljäs keskeytys on tosiasia. Uskomattoman huonosti on alkanut Barrichellon kausi. Todella huonosti. Niin kuin sanoit aikaisemmin tuossa, niin kyllä ne on vaan, aina kun tulee ongelmia, niin kyllä ne on yleensä Rubensin autossa ja Schumilla vaan auto toimii. Ja karkuun mennään. Siinä peileistä pikkuhiljaa pitää olla pitkä suora ennen kuin pikkuveljen Williamsin keulaa vähänkään saadaan taustapeiliin näkyville. Nyt mennään tuota pitkää takasuoraa. Radan yksi ohituspaikoista muuten tuo jarrutus. Silloin pitää vaan tuo edellinen montun pohja osua todella hyvin kohdalleen. Radan yksi inhottavimmista paikoista. Ja siellä on Pedro de la Rosa, espanjalainen. Kotiyleisön toiveet valuvat hiekkaan kirjaimellisesti. Sitä ei kyllä enää pois saada. Ei siinä ei auta kuin hiappia hakea ja Jaguar takaisin. Tai pois tuolta hiekka-alueelta, mutta de la Rosan kilpailu päättyy kesken. Mika Salo 16 ja de la Rosa oli 19. Eli viimeisenä tässä tämä tilanne tulee ja omin nimiin menee tämä homma. Kyllä. Täysin omin nimi. Jaguarit muuten kaksi nimiä. Ehkä vähän näytti sillä lailla, että ehkä olisi voinut olla elektroniikassa jotain pientä ongelmaa siinä. Että lähti kyllä aika herkästi tuo perä irti ja renkaat pyörii aika paljon siinä. Että siinä voi olla, että oli pieniä ongelmia muutakin kuin kuskin kanssa. Kyllä. Nyt on vähän rauhoittunut tuo kyllä toi Schumin. Ja siellä on jälleen takasiipi. Se on McLarenin takasiipi. Se on McLarenin. Mika Salo on varikolla. Mika Salo on varikolla. Tulee juuri nyt. Se on Kimin takasiipi, joka puuttuu. Ei voi olla totta. Salo varikolle ja Kimi takasiipi radalla. Samalla kierroksella molempien suomalaiskuljettajien osalta. Onnetar näyttää sitä kuuluisaa huonompaa puoltansa. Ja missä nyt sitten saadaanko Kimiä kuviin, mitä on, mikä on Kimin tilanne? Siinä on Mika Salo. Tarvaisin vaan renkaan. Ei mitään sen kummempaa. Selvittelemme, mikä oli tuo Mika Salon pysähdyksen syy. Ja tuolla on McLarenin keula palaa. Siellä on itse asiassa sekä David Coulthardin että Kimi Räikkösen keulat valmiina. Ja on takaisin myöskin. Tuskinpa niitä nyt voi. Siellä Kimiä nyt odotetaan sisään koko ajan. Räikkösen sijoitus luonnollisesti putoaa. Se on selvä. Neljä kierrosta on ajettu. Michael Schumacher nyt 2,9 sekuntia. Eli ei sitä eroa nyt kovin paljon tule. Motto ja Button, Coulthard viidentenä, sitten Trulli, Heidfeld, Massa. Joka sieltä nyt sitten Räikkönen olisi tulossa. Tuleekin ei vieläkään. Nyt tulee Räikkönen sisään ja todella paljon vie kyllä aikaa silloin, kun takasiipi häviää. Ja auto ajetaan sisään. Ainakin siltä näyttää, että tuossa ei varikon edessä tulla kyllä tekemään mitään autoja. Ja siellä on puolikas siivestä vielä tai yksi tuommoinen sivupala vielä jäljellä. Kyllä auto vedetään sisään. Todennäköisesti. Kyllä, Räikkösen kilpailu jää kesken. Siinä se näkyy tuo Räikkösen auto. Voi harmi paikka. Hyvät oli, hyvä oli tsemppi. Taas kerran hyvä mahdollisuus kyllä hyville se, onko siellä kisalle, mutta näyttää vähän, tähän siellä on oikein tapahtunut. No, mun mielestä siellä oli jonkun etusiivepa. Siinä se lähtee irti. Lähtikö ihan omiaan, mutta taisi lähteä. Kyllä se ihan omia ainakin näyttää siltä ja Pattoni joutui tekemään aikamoisen väistöliikkeen siinä. Eli tämä ratahan on erittäin pomppuinen ja näkyy.